Mä kysyn sen sulle. Joo, siis tää tulee kuulemma YouTubeen. Mitä? Ai YouTubeen tulee! YouTubeen! Täällä on Sara. Tää on niin outoa. Ihan kun sä oot täällä. Kiitos. Ihanaa. Kiitos tulit. Kun sain tulla. Kiitos kun sain tulla tuosta viereisestä penkistä tähän. Olemme siis toimistolla. Mut mulla tuli nyt semmonen idea, että mä haluan haastatella Saraa, koska Sara on tehnyt tosi pitkään myös blogia työkseen. Ja mä oon aikaisemmin tehnyt tänne YouTubeen videoita blokkaamisesta työnä ja ylipäätään yrittäjyydestä ja semmosesta, jos haaveilee omasta jostain jutusta, niin, niin kuin siihen vähän semmosen juttuun. Tosi monet ihan kaipaa niin kuin inspistä. Ja mulla on niin kuin 100 kysymystä heti sulle. Ensinnäkin, milloin sä oot aloittanut blokkaamaan? Mä oon aloittanut siis, hei, meillä tulee 10 vuotta täyteen, siis tyyliin huhtikuussa. Mulla tulee toukokuussa. Tuleeko? Tulee oikein! 29. Siis tota, joo. Sä aloitit Jannin kanssa. Niin aloitin. Kyllä, ja tota, sit, siis sitä, sehän ei ollut mitenkään muutaman kuukauden pystyssä, ja sit, mä, sit me perustettiin omat ja... Mut se lähti heti ihan superlentoon. Se lähti siis tosi, se tuli jotenkin niin sanoseen oikeeseen aikaan. Musta tuntuu, että muutenkin blogimaailmassa toi ajatus on aika tärkeä. Niin. Että et sulla on se joku, niinku, sä tuut sen oikeeseen kohtaan ja sit sulla on niinku, se jotain sisällöltä erilaista, mitä ollaan niinku... Mut ei se pelkästään kyllä. Ei ookaan, ei ookaan. Aika hyvin vetänyt no 10 vuoden aikana muutenkin. Mut et se, just se sellainen erottautuminen ja sit se ajatus kyllä sillä on jonkun verran merkitystä. Eli sä rupesit heti tekemään duunikseen sitä? En heti. Me oltiin niinku me tehtiin muutama kuukausi sitä. Sitten mä olin niinku varmaan 5 kuukautta pois pelistä. Sille toki edes kuukautta ketoa. Tai sille varmaan surkein idea. Mutta ei se silloin se ei ollut niinku niin tärkeä. Tai sille se on vaan niinku niin. Sitähän se oli ja sitten tota sit sen jälkeen me siirryttiin niinku suosikki erismenelle suosikkilehdelle. Meidän blogit oli siis mun ja Janni niinku silloin meidän yhteiset niin sitten mä oltiin sit siellä ja sit mä tein niillä itse asiassa sisältöjä niin kuin lehteäkin ja tota, aloin vähän niinku... Hei, tossa tullaan siihen, että nykyäänhän blogi on sulla niin kuin näkyvin duuni, mitä sä teet, ja Instagram. Mm. Niitä sä päivittelet aktiivisesti, mutta mitä muuta sun duuniin kuuluu? Mun työhön kuuluu, mä teen kuvatuotantoja asiakkaille, esimerkiksi Meiralle. Ja ne on sellaisia, mitkä osalta näkyy ehkä mun kanavissa, osa ei näy mitenkään. Mä teen myös siis niinku kuvia muutenkin asiakkaille, jos semmoisia... Yksityishenkilöinä? Siis... Vai yrityksillä? Yrityksillä käytännössä, joo. Ja sitten... Sitten mä teen PR-työtä jonkun verran, mä teen Peak Performanceille PR:ää ja... Ja, jos joku ei tajua, mitä PR-hommat tarkoittaa, niin se on, mitä se lyhykäisyydessä? Se mun osuus on ehkä siitä, se on niinku vaikuttajayhteistyöt ja kaikki media. Eli sä pidät huolen siitä, että periaatteessa piikki näkyy sille sopivissa kanavissa. Just ja oot niinku muiden. Ja jos tulee jotain kuvauksia tommosia, niin tota, tai tapahtumia tai reissuja tommosia, niin mä aina järkkäilen niitä. Ja, et mun tavallaan... Sun täytyy tehdä joku maide joskus jostain. Niin. Tommosesta. Ja siis kun toi on niinku, että mä oon tavallaan... Pressipäivästä. Se on periaatteessa vähän sama, mitä vaikka nyt PR-toimisto tekee täällä Suomessa, mutta sit se on vaan minä yksi, joka täällä heiluu. Ja... Mun mielestä on aika hyvä niin kuin yritykseltä, brändiltä, että ne on napannut yksittäisen vaikuttajan tuohon. Se on aika fiksu veto. Aika kova. Tee brändit siellä. Ja, niillä on, ja siis niilläkin on sillä, että niillä on PR-toimistoja muutamissa, mutta sit niillä on yksityisiä muutamissa maissa. Olisiko Tanskassa yksi vaan? Tuo on superhyvä. Eikä ihan hirveän huonosti ottaen mennä. Mun mielestä piikin näkyy viime vuonna tosi hyvin. Joo, ja siis paikassa. On niin kuin ollut kivoja juttuja silleen. Että... Mutta hei, mitä sitten, jos mietitään, että mikä on kaikkeista kivointa sun duunissa vaikuttajana ja blokkaajana ja kuvaajana ja sisällöntuottajana? Mikä olisi semmoinen niin kuin... Siis kaikista kivoin. Kyllä mä niinku... Tai mikä on parasta, mitä tää duuni sulle antaa? Kyllä mä hirveän niinku, siis hyvä kysymys. Ja mä rakastan suunnitella ja toteuttaa ja luoda. Et se jotenkin kaikki semmoinen valokuvaus ja se semmoinen niinku, tietyn tunteen taltioiminen ja sit sen niinku, vieminen ja sit käyttämään hyödymiseksi niinku, visuaalisessa markkinoinnin, niin se on ehdottomasti se viesti, mitä se onnistuminen periaatteessa, niin, kun niin, teet tosi onnistuminen. Ja sä saat ideoimaan vaikka jollakin brändille jotain, että okei, mitä me aletaan nyt tekemään ja miten tää voisi toimia tässä, niinku, just tää kampanja. Ja sit sä alat miettiä, että hei joo, tehdään tämmönen. Ja tällainen visuaalinen ilme siihen ja nyt kerrotaankin tästä täällä kulmalla ja sit kun se niin kuin onnistuu, niin kyllä se on ehdottomasti se. Sounds good. Olen kyllä, toi on munkin mielestä yksi parhaimpia puolia. Mut miten sitten jos ajatellaan, että mikä on kaikkein rankinta, raskainta, ärsyttävintä, veemäisintä, minkä voisit niin kuin skipata? Hei, nyt noi tulee tuolta.
Jatketaan kohta. Hello! Me tehdään täällä... video. Mä kysyn sen sulta. Joo, siis tää tulee kuulemma YouTubeen. Mitä? Ai YouTubeen tulee! YouTubeen! YouTubeenko? Moi! Äiti. Moi äiti. Sit jos pitäis ajatella, että mikä on ärsyttävintä, minkä sä voisit skipata? Minkä voisit skipata suoraan? Kaikki tämmönen, niinku, mikä hidastaa mun tekemistä, eli, tai mitkä vie paljon aikaa, kuten kirjanpito. Onneksi siihen sen voi just... Sen voi mutta kaikkea kokonaan. Siis ei kaikkea pysty, ja kaikkea semmoista niinku, taustasäätöä, mitä siinä on. Ja siis ylipäätään niinku, siis julkisessa työssä niin mua ärsyttää jotenkin se miten... Siis vaikka nyt esimerkiksi tämä ekologisuusasia, jos otetaan esille esimerkiksi, ja sä oot joskus puhunut siitä jotain, ja sit kun silloin kun sä oot siitä puhunut jotain, niin sen jälkeen sä oot siinä suurennuslasin alla, ja kaikkea mitä sä teet niin kuin tavallaan vastoin sitä, niin sitten silloin siihen tartutaan, ja sä oot perustelemaan jokaisen lennon ja liharuuan ja muut. Se on aika raadollisessa niin kuin asemassa. Se semmonen, että... Arvosteltavana. Niin, jep, ja sit kun sä kirjoitat vaikka jonkun kommentin johonkin, tai sä teet postauksen, niin... Sitä voi just miettiä sille, että sä läväytät sen sinne niinku kymmenien tuhansien ihmisen eteen, jolloin, niinku, jolloin aluksihan sitä oli silleen, että sä ihan sikatarkkaa teet kaikkia, pitää olla niinku viimeisen päällä näin, mutta ei niinku tänä päivänä. Sä teet sisältöä, mutta et sä niinku voi... Niin, että sitä niinku vaan pistää ulos ja totta kai niinku tekee hyvän jälkeen, mutta et ei sitä niinku enää samalla tavalla paniikissa niin liikaa. Mutta sitten se menee sinne ja ihmiset tekee omia johtopäätöksiä ja kommentoi ja sitten kun sä vastaat niille, niin, sit niin ne, sielläkin on taas tuhansia silmäpareja, jotka on silleen, että no miksi sä sanoit noin, kun sä tästä et näin. Että koko ajan pitää olla silleen... Lukea ihan väärin. Se myös, joo. Ihan väärin voidaan ajatella, no nyt se sana tarkoitti tota. Just näin. Että tavallaan semmonen mua ei niinku... Todellakin. No mitä, nyt me ollaan ihan sika pitkään höpötetty, mä arvasin, että tässä käy näin, sun meidän pitää tehdä jatkossa. Seitsemän minsaa jo. Mut hei, tää on yksi kysymys vielä, koska tätä mä kuulen tosi paljon, niin jos sulla tullaan, että mä nyt sanon, että hei mä haluaisin aloittaa blokkaajaksi, mä haluaisin olla vaikuttaja. Niin mitä sä sanoisit mulle? Mitä sä vinkkejä sä antaisit? Tai kolme vinkkiä? Kolme vinkkiä? Kyllä se on se, niin kuin se oma juttu, mikä on se tavallaan se, millä sä erottaudut. Mitä sä haluaisit tehdä? Se pitää kannattaa niin kuin tänä päivänä mikä miettiä sun, tarkkaan. Nyt mä vähän keskeytän, mikä on sun juttu, miten sä erottaudut? Mulla on myös sillä, että se vähän niin kuin elää jatkuvasti. Et mä yleensä niin kuin vähän niin silleen vuosittain mietin, että mihin mä niin kuin tänä vuonna panostan ja minkälaisiin asioihin mä keskityn. Mutta tavallaan kyllä mä näen, että se on mulla ehkä semmoinen, tai jos mä mietin niin kuin vaikka Suomen blogiskeneen, niin tämmöinen muoti ja sportti yhdistelmänä ja sit kans toi ekologisuus, mikä tulee. Ja sitten sit jollain tavalla sellainen niin kuin, aika humoristinen ote niin kuin välillä. Siis vähän omiin jotain random juttusarjoja, mitkä on ollut sillä jostain vuodesta nakki. Niin, että sä uskallat heittäytyä kyllä sussa niin. Jotenkin, että sä uskallat olla aidosti oma itsesi. Joo, mutta jatka vaan niin. Niitä vinkkejä, sori. Eli se, että yksi oma... Joo, kyllä. Ja siis aktiivisuus on kaiken A ja O. Missä kannattaa olla? Ihan kaikkialla. Elikkä silloin, jos sä perustat Instagramin, niin mieti silleen, että sä täytyy oikeasti olla aktiivinen, että sä käyt kommentoimassa muille ja teet myös sisältöä itse aktiivisesti. Ja, kyllä. Ja et aika monellahan se on jäänyt siihen, että on ehkä jaksanut sen jonkun aikaa, mutta sit tulee sellainen piste, että ei vitse, että ei kyllä enää kiinnosta. Oh. Se on sellainen, että sun pitää vaan vetää, sun täytyy vaan niinku uskea. Niin, sun pitää oikeasti. Että ei se ei riitä, että kerran viides kuukauden. Niin. Aivan. 2009 riittiin. Mutta siis se, että sä pääset yli siitä pisteestä, kun tulee sellainen, että onko tässä oikeasti mitään järkeä, niin kyllä siinä on, jos sä itse siihen uskot. Ja sit vaan vedät. Ja kaksi. Mikä ne oli? Elikkä se, että teet oma juttu. Oma juttu, aktiivisuus. Ja jos haluaa menestyä, jos haluaa vaikuttajaksi. No sit varmaan kans sellainen, siis... Yksi järkyttävän tärkeä on se, että sulla on se oma asiakaskunta ja semmoinen, että sä alat verkostoitumaan jo hyvissä ajoin, että uskaltaa avata suun. Rohkeus. Ei se helppo oikeasti ole aina, mutta että hyödyntää niitä tilanteita ihan missä tahansa. Että... Mitäs mieltä sä oot, voiko jos sä oot ujo, tai sen on shiny person, että sä oot ujo ja et oikein, et ole kohden ulospäin kääntö, niin voit sä olla vaikuttaja ja menestyä?
Joo, totta kai. Voit. Ja eihän sitä tarvi niinku... Se on niinku... vaan rohkeutta. Niin, ja siis ne on vaan niinku... Ja kyllähän siihen oppii. En mä usko, että joku ihminen on ujo ja sit se tulee loppuelämässä olemaan ujo, vaan sä voit kehittää sitä ja se... Exactly. Se jotenkin se semmonen... Ja siis et just sellainen niinku ammattimainen ote, koska tänä päivänä silleen mikroinfluencerit on tosi iso juttu ja tota, et mitä vahvempi ja silleen... ehkä lokeroidumpi jopa se sun sisältö on ja tietyn näköinen ja se sopii johonkin brändiin, niin se on niinku silloin tosi arvokasta. Kyllä. Toi on totta. Moni unohtaa sen, että esimerkiksi mullakin itsellään niin on ollut ehkä vaikeinta se, että keskittyisi johonkin tiettyyn juttuun. Mutta sehän on aina helpompaa itselleen, että jos niin. Mitä pienemmässä niin kun se sun niche on, niinpä. Niin sen paremmin ja helpommin jep. erottuu kuin se, että jos sä kirjoitat vähän kaikesta koiranpennuista lapsista ja niin, ja siis niin, ei se on niin helppoa. On toi ongelma, koska mä teen aika laajasti kaikkea myös. Siitä on hyötyä sitten sit taas, esimerkiksi kun pystyy kaupallistamaan monella tavalla. Mutta sitten siinä on se, jos sä aloitat ja sulla on tosi laaja se, niin sitten on tosi vaikea erottua. Että sitten sun on paljon helpompi, niin jos sä oot johonkin yhteen aivan. juttuunkin. Ja siis ylipäätään niin kun se koko se semmoinen brändäys sen oman tekemisen, että jos se on sit visuaalista enemmän, niin että mä yritän miettiä sen aina silleen, että mullakin on niinku tietyn näköinen ilme siinä, että sopisiko se vaikka jonkun brändin kanssa. Tai silleen, että jos joku scrollailee sen Instagramia, niin silloin kun se näkee mun kuvan, niin että se näkee, että kenen se on, niin sen pitäisi olla silleen, että se on toi Saran. Koska silloin ollaan niinku jo tosi sen ytimessä. Niin, se on sen tyyli. Niin. Totta. Ei tässä ole kuinka paljon mitä. Varmaan jäi ihan hirveästi kaikkea, mutta ehkä me jätämme tilaa osa kakkoselle. Joten jos teillä jäi jotain kysyttävää Saralta, niin laittakaa alas kommenttia. Mä hiilostan sitä täällä vielä. Ja saa laittaa mullekin suoraan kysymyksiä. Mä laitan kaikki, me pistän Jannin, kenestä me puhuttiin tuossa aluksi, niin linkki kanssa tuohon alas. Ja Saran blogi ja Insta ja mitäs muuta. Siinä se. Hei, kiitos. Hei, ihanoo. Sara on mahtava. Sä oot ite mahtava. Me ollaan tosiaan täällä. Täällä on nyt kyllä. Kira on mahtava Kira ja mahtava Karita ja mahtava Juliakin on tuolla taustalla. Mahtavuutta. Ihanaa kuulla taas pian. Moi moi!